Päivää. Minähän olen tällä hetkellä pellolla. Näissä kaunissa maalaismaisemissa. Siellä on hankiaiset, niin hankiaiset ne pystyy vetelemään peltoja pitkin. Hankia pitkin menemään. Katsotaanpas tuo jokitilanne, miltä se näyttää. Jokikatsaus. Se näyttää mutta aika hyvältä. Jokikatsaus näyttää hyvältä, että siinähän alkaa olla joku ihan aakipaikat, että kyllähän siihen venne läpi ja siis tuohon, kun hurrattais vennellä vaan tuohon ajelemaan. Sootelis tuossa ja viskelis, että. Mutta tuollahan ei joku tuolla päin rannassa ennen, tuossa minun rannassa, niin se rannassa vähän jäätä, että kohtahan siihen pitää sitä testailemaan. Kauden niin sanottuja uutuustuotteita ja vieheitä sitten. Ja huomennahan minä aloitan siellä Onekearin verkko, kun kivijalka myymälässä sillä Pielaveellä, niin siellä voi, sinne voi sitten ostokselle tulla ja siellä on niitä pilkkisetteekin, niin ne kasattaa sinne paikan päällä kaikki ja tehdään niin helposti se asiakkaalle, kun se on mahdollista se asia, että homma, että olipa setti mikä tahansa, niin siimot kaikki laitellaan valmis ja näin nikkästi. Tietenkin sen mukka, että mitenkä asiakas se haluaa, mutta aina kun että niin valmis kuten niin laittaa kuin mahdollista. Mahdollista hommat, niin siitähän ne hommat sitten porskuttelloo eteenpäin ja näin nikkästi. Joo, no, eipä tässä tämä päivä niin mennään tässä vaan pyöriessä kotona ja huomenna sitten sinne Pielaveelle töihin ja tuota näin nikkästi. Pilkkihommat on käyty. Pilkillä kävi eilen ja tuota eipä sitä pilkkikautta ennen on varmaan kuin 3 viikkoa. Ehkä jos karkeasti jäljellä, että viikonloppuisin niin sitten pilkille, jos ei tuossa tieten niin voi työn puolesta tulla semmoisiakin päiviä, että saattaa jotain kalastus, otan tuon noita semmoisiakin päiviä tulla, että on kalastusta ja testailemassa käyvä vieheitä sun muuta. Se kuuluu siihen työjuttuun kuitenkin, niin ei siinä mitään. Kauniit on maisemat, ei voi muuta sanoa. Mutta ei siinä tämän kummasempi, että katsotaan tuossa aina viikon mitten, kyllähän sitä vlogiakin tullut. Vlogihommiakin tuossa tullut, että tuota kaiken näköistä varmaan luvassa, että katsotaan sitten, että tulluko myymälän esittelyvideo tehtyä ihan, että koko myymälästä sitten, että minkä näköinen pulju se on. Pulju se on sitten, mitä kaikkea sieltä valikoimia löytyy. Mutta sehän on niin kuin se verkko, ei kun tuo kivijalkamyymälä, niin sehän on se verkkokaupan varasto, että periaatteessa sitä löytyy kaikkea, mitä löytyy verkostakin. Näin nikkästi. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin ja katsellaan seuraavassa videossa lisää ja katsotaan mitä tulevat videot tuo tullessaan.